Miten ilmaa veivataan? Tämän kysymyksen mä oon kuullut niin monta kertaa 6 vuoden aikana. Joten nyt mä opetan teille kaikille, miten kaikki pystyy oppia ilmaa veivaamaan. Se on tosi helppoa. 1. Hankin maila. Huomioitavaa on, että veivimailan varsi on huomattavasti lyhyempi kuin normaali sählymaila. 2. Hankin hyvä lapa veivaukseen. Esimerkiksi mä itse suosittelen Excel Megatähkä tai Excel Megalomaniak. Ja viimeisenä hankin sählypallo. Seuraavaksi, käyristä lapa. Jos sä haluat sellaisen veivilavan, että sitä voi käyttää myös peleissä, sen täytyy olla 3 sentin käyristys. Muuten jos se menee yli, se on laiton. Ja sitten freestyleissa se saa olla myös vähän laiton, eli esimerkiksi tällainen. Eli siinä on isompi käyrä, eli onnistuu paremmin freestylit. Lavan käyristäminen on helppoa. Sä lämmität joko tätä lavan kärkeä kuuma ilma puhaltimella tai hellalla. Sitten, kun se on oikein lämmin, sä työnnät palloa kumihanska kädessä tällä tavalla. Ja sitten laita kylmään veteen. Ja sama prosessi. Lämmität, muotoilet ja kylmään veteen, niin siihen alkaa pikkuhiljaa tulla muotoa lavan kärkeen. Varo kuitenkin, että se ei ylisula, ettei käy niinku näin. Yäk. Veivaus on tosi simppeliä. Kaikki liikkeet on ikään kuin ympyröitä, sellaisia liikettä, että se tukee palloa. Esimerkiksi perusliike on nimeltään single ja se näyttää tältä. Singlen pystyy tehdä myös polvien alapuolella tällä tavalla. Ihmisten kädet onneksi taipuu erilaisiin asentoihin ja sä pystyt tehdä myös doublen, jossa kädet menee tavallaan tällä tavalla ympäri ja tää on toinen perusliike, se tehdään näin. Jos sä hantsaat nämä 2 perusliikettä, niin sä pystyt aivan mihin maan veivauksessa, kun sä vähän harjoittelet ja muotoilet sun liikeratojas. Elikkä veivauksessa sä voit joko pyörittää doublea, eli näin. Mutta jos sä pyörität toiseen suuntaan, sitä kutsutaan ATV:ksi. Huomatkaa, miten tää perusliike pystytään tehdä myös jalkojen välistä, selän takaa tai ihan mistä vaan. Niin kuin huomaatte, naurettavaa yksinkertaista. Ja jos te välillä näette, että mä teen semmoisia ihme pyörähystemppuja, niin ne on todellisuudessa myös kaikki vaan ympyröitä. Tsekatkaa. Ja kaikista noista tempuista on kaikkia erilaisia modifaatioita. Tässä vaikka yksi esimerkki. Elikkä veivauksen yksi elementtejä on pyörittäminen, mutta toinen on myös airdropit, eli pallo nakataan ilmaan ja otetaan ilmasta kiinni. Elikkä airdropit, sä voit tehdä ihan mistä tahansa sen. Ja on myös jotain muita elementtejä, kuten semmonen hassu kuin floor drop. Ja se suolaa se, että sä yrität kombottaa, elikkä tehdä erilaisia temppuja sarjana niin paljon ja niin luovasti, kuin vaan ikinä keksit. Sä voit esimerkiksi toisesta tempusta viedä toiseen temppuun, tai heittää toisesta tempusta toiseen temppuun. Elikkä tiivistetysti, miten just sä voit oppia ilmaveivaamaan. 1. Hankin välineet, tee se kuppi.
2, harjoittele, 3, harjoittele, 4, harjoittele, 5, harjoittele. Treena, ei ole mitään oikotietä. Se vaan tulee, kun sä treenaile kovasti. Kuka tahansa pystyy mihin vaan, jos vaan treenaa kovaa. Pelkästään oma luovuus on rajana, joten harjoittele ja keksi omia temppuja, sitä on vaan sikahauska harrastus. Ja mä oon niin innossa aina, kun mä alan tätä tekemään. Mutta kuitenkin palataan seuraavassa videossa. Jos teillä tulee jotain kysyttävää tästä lajista, miten mä teen vaikka jonkun, kysykää kommenteissa, mä koitan auttaa. Joten nyt vaan kaikki pitämään hauskaa veivauksen parissa.